perché se no te cucomi e sei fall'uomo. Mi stase io tu. E ti sono tormentato a te ne vado cuore se non manco poi che sia se per io venchini. Non l'hai mai sormetto, saranno belli. Poi a pere i luotai ti attimo. Ti attimo tu lo resti. Ascolti che vi ho a tau ilio. Turisco io con te la sta. Sanoa että ei se halua kommentoida. Ottakaa itse selvä. Minäpä en tiennyt tästä yhtään mitään. Se oli minulle yllätys. On se surullista, kun minua pitävät hirmuhallitsijana. No sitten hyvästit. Äiti äsken myi mut naapurin miehelle aviovaimoksi. Toivon, että olisin ollut paikalla. Mutta olen mä onnellinenkin. Nyt joku mies haluaa, mutta...